Vain Sauriaani luokses hyppiskelen näin. Pärä-pam, pärä-pam, pärä-pärä-pärä-pärä. Jos kaikki, mä oon Parkpa ja jäljellä jatkuis vähän Sauriaan ja me ollaan so cute. Me ollaan tälleen pikku bollero, oikeastaan iso bollero. Ja mennään vaikka tähän suuntaan. Mä en tiedä yhtään missä maailmassa on keskellä, ei mitään. Ja toi näyttäis vähän siltä, että joko toi bukaa tai sitten tuolla on avomeri kirjaimellisesti. Ilmeisesti mulla ei bukaa, ilmeisesti täällä on avomeri, joka on aika cool ja siinä on meille food ja... What? Se on lintu. Ootko samaa mieltä kuin minä, ystäväiseni? Siellä on pieni lintu ja sinähän nuuskit. Okei, tuollakin näyttäis olevan pieni lintu. Koitetaan napata se. Okei, se lintu lentää. Minäkin haluan lentää, minä olen lintu. No, täällä on ainakin vettä, jos me tuen jano, niin täällä on meri täynnä vettä juoda vai siellä hom... Juo. Okei, tää laskee meidän vettä, eli okei, merivesi on liian suolaista, me tallennetaan. Ja sitten lähdetään polskimaan. Kautta, onko täällä vedessä jotain hyyppiä, tai kuinka kauas me voidaan uida. Mä rupesin ihan kiinnostamaan, että mikä on se maksimipituus, minne voi uida täällä. Loputtomassa meressä. Voidaanko me tyyli uida toiseen saareen, että ei ainakaan syvää ole tää vesi, tai aika matala tää vesi. Ainakin sen mä tiedän, että tässä menee aika kauan. Tää on aika iso raja. Syveneekö tää niinku mihinkään suuntaan vai onko tää niinku oikeesti... Tuolla pohjassa on jotain. Otu siellä pohjassa. Minä näen sinut. Miksi olet siellä pohjassa? Minä haluan siellä pohjaa myös. Oikeesti, tuolla on joku lintu tuolla pohjassa. Mä jotenkin koko ajan odotan, että täällä tulee joku hirviö, joka näykkäsi mua varpaista, mutta ei täältä taida tulla mitään. Tuolla on jotain! Tuolla on jotain! Hei, kavuli! Kuka siellä on? Kuka siellä ui? Siellä on oikeesti joku. Aa, se on samaa lajia kuin meitsi. Mitä ihmettä se tekee näin kaukana? Okei, mikä uintikin? Se heti kun mä menen veteen, niin nää matkii mua ja tulee myös veteen. Tuo kauempanakin oikein kaukana menee joku. Tää on oikeesti aivan pimiää, tuo pikku karvaturri. Me uimme täällä yhdessä. Olemme kamuleita. Minä ja hän. Hip hip hurray, we did it! Ja tallennetaan, ja niin kuin te näette, metsin ikä on pian 14. Sliipataan täällä turvassa puiden katveessa, ja toivottavasti T-rexit löydä meitsiä. Sitten meidän pitäisi löytää ruokaa, ja vettä, ja kaikkea muuta kivaa, mutta saan nähdä kuinka käy, jos me vaikka löytäisi jotain pikku tirppoja tai jotain. Mitä sä näet siellä? Minusta tulee vielä iso tirppa, olen pian 14-vuotias. Ja oi, T-rexi, minä haluan kokeilla. Minä haluan kokeilla. Tästä tulee jolo. Okei. Okay. Toi oli vähän huono jolo. No niin, T-rex, otapas uusi tottelu. Wow. Minä tulen sinun selkään. Hii, oi, ja hai. Okei. Okay. Toi oli vähän epäonnistunut. Hii, oi, ja hoo, hai, ja. Äläpäs nyt yhtään niinku kiemurtele metsin lähellä. Pysy vain siinä. Pysy siinä. Hyvä poika, paikka. Olet minun lemmikkini. Olet jumissa. Sinulla on hyvä olla siinä, koska olet jumissa. Olet vähän pöhkö, joten... Joten nyt kun sä oot siinä jumissa, me voitais tehdä semmonen suunnitelma, että mä tuun täältä siellä... Mitä tapahtuu? What is happening? Sä oot aika pieni T-rex, tai sitten mä oon kasvanut super isoksi. Ja okei, ehkä mun pitää todeta, että me ei leikitä T-rexin kanssa. Sitä ei vaan voi tappaa ja mä oon pettynyt. Jotkut on kommenteissa ollut silleen, että jos mä laittaisin nyt kaksi rexia tappelemaan keskenään. Joo, muuten joo, mutta miten mä saan tappelemaan keskenään ja mistä mä löydän niitä rexia? Mä löydän vaan näitä mun kaksoisolentoja, jotka on aivan pöpejä ja tossa tulee meitsin ruokaa. Hämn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 
ruokaani nyt. No sut mä ainakin syön. Nam, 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 nam. Mä tapan aivan sairaan nopea. Onko se normaalia? Ja taas näitä lihanpaloja. Mikä näiden idea on? Miksi? Oi, oi, you are so cute. Ja olet minun ruokaani. Nyam, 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 nyam. Tää liukuu aika ufosti välillä. Terex, minä näen, että sinulla on vähän kooma päivä tänään. Ketä sä saalistat siellä? Sä saalistat siellä jotain pikku raukkaa ja minä tulen sun peppuusi!
Okei, okay. Nää on aika ninjoja nää T-rexit. Mä hyppään ilman, se on silleen... Ja syö mut. Kokeillaanko vielä uusinta yritystä? Maybe. Okei, okay, T-rexillä on metsästys menossa. Voitko lopettaa liukumisen? Okei, okay, tämä metsästyskeikka oli... Se oli tässä. Sori, se oli vaan semmoinen, se oli kärpänen hännässä. Mä osin syödä sen kärpäsen, mut... mä en osu sen kärpäsen, joten me olemme tasoissa. Eikös joukos? Tallennetaan tähän ja yritetään syödä toi. Hei, mä oon 14-vuotias! Jee! Minä syön sinut! I'm coming for you! Mitä tapahtuu? What? Mä lennän puussa. Okei, mä kuolin. What? Miks sä hypit? Uiii! Tää kallio juttu, ne vois jo korjata pikkuhiljaa tän, kun toi on aika rassaavaa, että sä yrität juosta, sä et paina edes hyppyä, mutta kun se mäki menee näin, se on koodattu huonosti, kun suukko hyppää sitä, tai niinku juoksee siitä, niin se menee se viii, yhtäkkiä niinku vaan liukuu silleen typerästi hypäteen eteenpäin, joten mulla on oikeesti, mulla on samalla, että mä oitko lopettaa tuon liukumisen? Tää on niinku kumipallona luokses, pompin vain, popopopoin. Voi joku kumipallona sentään, minä pompin täällä mäkeä alaspäin. Uihii, minä olen vähän oudompi lintu ja minä kirjaimesti pompin. Ja moni on myös kommenteissa halunnut, että pelaisin T-rexillä. No, mä pelaan sen heti, kun peli päivittyy ja voi pelata, koska tällä hetkellä tässä pelissä voi pelata ainoastaan tällä dinolla, joka on aika sad, mutta eiköhän sitten joskus voi pelata muillakin dinoilla, kun peli menee vähän kehittyneempään muotoon. Minä olen iso tappaja lintu, mutta minä metsästän pienen pieni. Olenpas minä säälittävä lintu. Olen iso, mutta en metsästä isompiani, vaan pienen pieni. Hetkonen. Näinkö mä oikein, että mun mittari ei ole liikkunut yhtään? Nyt pitää löytää joku helppo tappo, koska mun pitää nyt katsoa asiaa, että onks tää 14 maksimi-ikä tässä pelissä? Koska jos se on maksimi-ikä, niin... Meitsin tekeminen loppu ei ole näis levuttamista. No, siellä on meidän pikku suupala, jolla me testataan tätä ongelmaa, tai ongelmaa, asiaa, että onko se niin. Hello! Ja bye bye! Njam! Tämä näyttää huolestuttavalta. Meitsin ikä ei liiku mihinkään suuntaan. Ei toisella tämä meinaa sitä, että jälleen kerran kumipallona luokses pompin vain. Pade pam pam. Kumipallona luokses pompin vain. Olen cute kumipallo. Mut niin, tää ikä ei liiku enää. Voi juku. Eli toisin sanoen, me ollaan nyt maksimi iässä, eli 14. Okei, se beba on punainen kuin paloauto ja... Tulepas vähän tasaisemmalle maalle, ystäväiseni, koska mä inhoan olla siellä. Joo, tule tänne, tule. Come, my liebe. Oh my. Minä en tiedä, mitä tapahtuu, muuta kuin Mr. Mime. Mitä sä tuijotteet? Taas kyseltään lintu, se jam, lintu. Äläpäs liitu hämään meitsiä, täällä on paloauto niin sanotusti kimpussa ja lintu tulee hämäämään silleen. Katso teni pei! Ollaanko me... This look good! Kyllä vain. Tämä näyttää erittäin hyvältä, koska se kuoli! Ruoka-aika! Onkohan T-rexillä sitten sama, kun sen selkää ei voi hypätä, niin onkohan siinä sitten joku sama, että kun sen tappaa, niin pitää vaan kärsivällisesti juosta se häntää ja syödä se häntää. Mutta se kääntyy niin nopea, niin miten se on mahdollista? Rexi, tset, where are you? Minä haluan pöydystää sinut, se on minun viimeinen tehtäväni. Se olisi kyllä aivan sairaan siistiä, jos mä saisin Rexin niinku luhistettua, koska se olisi vähän niinku semmonen... Sitten mä olisin niinku virallisesti tehnyt ihan kaiken niin sanotusti tässä pelissä niinku päivitykseen asti, mutta... Oi, siellä on Rexi! No niin, otetaan se kagiainen kiinni ja sitten valmistaudutaan iänikuiseen taisteluun, joka tulee kestämään niin kauan, että mä en edes tiedä, riittääkö mun kärsivällisyys siihen, mutta toi näyttää itse asiassa aika isolta Rexiltä. Tuo näyttää täysikasvuiselta Rexiltä, että se ei ole mikään pikkupala. Okei. Rexin selkään ei voi mennä. Hello Rex, minä se oli semmoinen
Hän se oli semmoinen amnjamnjamnjam puraisu. Tehdään semmoinen juttu, että tallennetaan aina joka välissä, kun me saadaan siihen hittiä, niin tallennetaan. Tiedätkö sitä, että olet aika epäviisas eliö, kun miettii sitä, että sä juokset päin puuta. Mä oon tämän puun takana, sä osaat kiertää. Onko sua aivoja ollenkaan? Osaatko sä kiertää sitä puuta? Come on, minä olin täällä. Olen täällä puun takana. Ei. Älä ole kumipallo! Tyhmä kumipallo pää, sinun ei pitänyt tehdä noin, nyt olemme alaa kynnessä. Okei, Rexi on ilmeisesti jumissa. Ouu, mä osuisin häntä. Mikä se? Minä tallennan taas tässä välissä, koska minä olen purassut sitä. Monta kertaa mä oon nyt purassut sua, voiko niinku laskea mulle? No, sä et voi laskea, kun sulla on 3 sormea. Huhuhuhu, mä törmäsin puuhun. Oi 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 Okidoki, tämä ei mene yhtään nappiin! Sinusta tulee meikäläisen piivi! Se oli lähellä. Mitä siinä tapahtuu? Mä en niinku... Mä en puru sitä, se ei puru mua. Rex, what is happening to you? What? Mä tapoin Rexin! Mitä ihmettä? Mä etsin tappu Rexin. Cool, I'm a big girl. I did it. Cool. Mitenkäs nyt iso Jannu? Mitenkäs suu pannaan? Kuka on nyt metsästetty? Kuka on metsästetty? Metsä on metsän pelätyin hirviö. Tai dinosaurus, koska... Meitsi söi juuri Rexiä, minä tallennan ennen kuin tapahtuu mitään ikävää. Mutta joo, tässä meitsi syö Rexiä, eli toisin sanoen meitsi on kingi ja Rex on lällykkä pikkuneen pikku skidi söpöliini, josta ei ole enää vastusta meitsille, koska meitsi tietää nyt tasan tarkkaan montako iskua se vaatii, millaisen taktiikan se vaatii, nyt tämän tallennustaktiikan ja tässä meitsi iittaa Rexiä. Tässä näin on harvinainen hetki, kun meitsi herkuttelee. Se ei herkuttele T-Rexin kanssa, vaan itse T-Rexiä. Hehehehehe, njam. Mä voisin tämän melkein sen, että mä tallennan, jos mä menen vaikka vähän tutimaan sen vieressä. Minä nukun Rexin vieressä, me olemme best Fredo ja no, parhaat kaverit, toinen ei voi tehdä mitään. Okei, mä taisin tämän virheen. Mä nukuin siten, että tuli yö. Tai onko se tuossa päivä? Mä en tiedä. Se näyttää niin surulliselta toi Rexi itse asiassa, niin kun katsoo, se on vähän semmonen I'm so sad. Mun vesi taas tipahtaa, mutta minä en tätä herkkupalaa jätä. Ja täällä oikeesti... Onko tää tuossa nyt päivä vai onko täällä yö? Mä sain sen näin nopea. What? No, okei. Nice. Meitsi söi just T-Rexin päivä kautta yöpalaks. Ei yhtään paha juttu, jos multa kysytään. Ja nyt pitää vähän hörps. Mutta hei, mä tapoin Rexin. Mä oon tehnyt kirjaimellisesti kaiken. Mä oon saanut levun 14, eli iän 14, joka on tässä maksimi-ikä, kunnes peli päivittyy. Ja no, nyt aika lailla jäädään odottamaan päivityksiä. Päivityksiä, jotka tuo tähän peliin jotain uutta. Uusia dinoja, maybe. Uusia pelattavuusdinoja, eli että mä voisin pelata muilla kuin vaan tällä, koska toistaiseksi ei voi. Ja tällaisia juttuja, toivottavasti kuitenkin tykkäsitte, ja muistakaa painaa sitä moti-moti-moti-nappuja, ja jos teette uusi kanavalla, muistakaa painaa tilausnappia, ja me nähdään taas ensi videossa episodissa, moikkaa!